Mä vannotan oli tässä. En tiedä tänään. Tää sisältö enää voi mennä YouTubeen. Vittu täällä tapahtuu. Ja nää tarinat ei tuu sitten YouTubeen. Reissun tavoitteet. Päästään pelossa kotiin. Hauskanpito. Nautinto. Kenen kanssa? Yhdessä tai yksin. Yksin. Turku! We here! No, mitäs matka? No, toi bussimatka oli kyllä ihan hyvä. Ei pystynyt oikein lukea kirjaa, kun muut hölisiin vittu koko ajan. Piti päätyä puhelimen näyttöön ja katsoa sitä, mutta tässä lähtee. Monta alla? 4. 0. Musta ottaa oikein reittä. Ei ollut saippua. Vittu ei. Ei ollut saippua vessassa. Äijä. Me ei olla päästy edes laivaan. Kyllä on hyvä ottaa ennen laivaa. Laivaan päästy! Tässä on meidän hytti. Tällainen tulee olemaan meidän hytti. Ja tällä hetkellä etsimme hyttiämme. Ei oo tulossa mikään vittu vippi. Missä on? Tää on meidän VIP. Nää kaikki muut räkikset käveli sinne ylös, niin onks niillä vippiä? No joo. Aika tyylikäs huone, odotettiin sviittiin, mutta Kato rättiä sieltä. mikä sämpä? Ei jumalauta. Joo, ihan hyvä vessa on, joo. Joo. Katsopas tota pönttöä. Yksi pökäli toi on tukos. VIP! Bailupaatti käski meidän lähettää tällaisen. Hyvät naiset ja herrat, gettopojat tässä. Pitäkää turvavyönne kiinni, ettei tänä viikonloppuna mene liian lujaa. Pidetään sairas meno päällä koko illan. Ja ne on käyttävillä. Pidetään lippu korkea ja housut jalassa. Peace. Oh shit! Omasta Seri! Bailupartin henkilöpitu ole lasten silmillä. Vihdoin ruokaa. 6 tuntia odotettiin. Brody syö ruokaa. No mitä siellä tapahtuu laivalla? Se siitä bailupaatista sitten. Yksi kaveri kattosi jo johonkin. Ei oo tulossa takas tänne. Tänään ei biletetä, tänään katsotaan El Clasico. Jengi kiinnostaa näkään foodissa aika paljon. Yes! Laita ihan vitun lämpimä. Promillet missä mennään? Koko ihan täyteen vaan. Mikä on maksimi? En mä tiedä. Eikö se oo punaisella? 0. Onhan se punaisella. Tää helvet. Mikä punainen? 1,2. Siinä on väri siinä sivussa, onks siinä? No niin, taputaan. Missä jäbä ei taputa? Jäbä ei taputa. Mä tiedän, että sä taputat. Okei, mennään.
kämmi tää peli. Yeah! Ring, ring, ring! Aina tää! Aina tää! Me saatiin se! Me saatiin se! Me saatiin se, äijä! Mä sain sen! What the fuck is that? Mikä olo? Vituttu. Mikä olo? Jano vaan, että mulla olikin ihan hyvä. Mä haluaisin mennä siellä. 6 tuntia on solid, kun miettii missä me ollaan. Haluaisin mennä tax free ostaa juotua. Mikä olo? Moikka, ollaan aamupalalla täällä näin. Puhu kovempaa vitun räkis. Moro, ollaan aamupalalla täällä. On hyvää. Otin juomaksi omenamehua. Tallukka otti vettä. Sheriff otti omenamehua. Nuudeli ei ottanut mitään. Outo ei. Maito. Okei äijät. Day 2. Bilettäminen alkaa. Äijä sairas outfit. Voitko näyttää mauskin videoon? Tää kertoo kaiken. Meillä on luvattu bailupaatin yllätys. Täällä ollaan Laittomasti. konferenssi. Saadaan nyt se yllätys. Ja hei, pistetäis tommonen pullo vielä hyvästä ruunista. Ai että! Saatiin vähän rommia. Lonkero, siideri, sandel. Sitten vähän limppari ja vitamiinijuomaa. Oi, me saatiin vitamiinia. Kyllä. Tää oli sairas yllätys. Kiitos Bailubaatti. Nähdään ensi vuonna. Tästä jatkuu ilta rommin parissa. Nyt ollaan kännissä. Mä en tiedä näkeeks jengi, mut mä en näe teitä. No mä sanoin sille kellona ja sit hän oli vaan silleen, että hän on sammunut eilen Pasi ja Anssi keikan jälkeen. Mä sanoin, eihän Pasi ja Anssi ole edes esiintymässä täällä. Mennään! Kyllä täällä karkelee! Terveisiä katsojille, me ollaan johtajat. Johtajat! Menkää kattoo meidän TikTokki Suomella Jori. Juu, ja sitten elä kun eläkösää. Siellä on kontenttia. Mitä? Joo. Slikki! Äijä Puhun mun tunteista vaan matkoilta. Äijä kyllä nyt oikein. Ei sano terveisiä. Hei, ota vettä. Laita äitille terveisiä. Äitille terveisiä. Bailupaatin. Täällä on hyvä meininki. Mikä sun nimi? En täältä. Me. Plus sä. Ja kaikki. Äijä, tää kaveri. Mä lähdin Sörkästä. Sörkkä! Joo. Vittu, mä lähdin Sörkästä ja tulin Ruotsiin. Tää on toista kertaa. Mitä jätkät haluat tietää? Mikä rikos? No, siitä ei voi puhua. Siitä ei voi puhua. Ei todellakaan. Sörkkä on se vankila! Ehkä nää ymmärrä. Mun pitäis jättää vittu hytti, mä vaan tiedän missä vittu se on. Siis mulla on hyttikortti, mä en oo tonne menossa. Legenda äijä! Tiedätkö miltä toi nää? Se näyttää, että se on pahoinpitely. Se on pahoinpitely. Ei, Edille eka vesipullo. Tässä meni se vetää. Meitsikin veti ihan vitun.
Reissu ohi. Ai. No, itse sanon, että aika rankkaa vetää 48 tuntia bileristeilyllä. Sulla taisi olla aika iso koti-ikä nyt. En sä tiedä, Se on 44 tuntia. Mikä merkitys sun kodille on? Mitä vittu?